Ei vittu tää haisee. Vittu, smör, vitun helvette. Kohta menee ympäri. No ei mennä. Kohta leipoo, niin tökkää vähän se. Bomber killer. Mm. Ootko se päällä? Oh. Kato hieman. Noni. Noni. Havainet. Näin käynnisti tän Solifer SM. Kyllä se oli. Kyllä. Onks se sitä sillä nimellä halu kutsua, niin Sky Team ST. Joo. Sama asia. Näin me käynnistämme sen. No siinä on avaimet. Siellä on siis liitin avaimille. No, laita se riipin päälle. Päällä? Joo. Kokona. Joo. Ei, otanko ota pois vähän? Kokona. Joo. Ei se ollutkaan niin kylmä. Avaimet.
CS. Aika saatavasti.